In this Battle Group 2025, this was our third time that we did field tests for digital defense ecosystem. It is a group of 40 high-tech organizations in Finland, and the purpose using this Battle Group event for the field testing is that companies and organizations, they really do not have hands-on concrete feedback from the end users from the practical use of their technology. So that is why this Battle Group is a perfect test environment, because we have hundreds of people who are really well into the military domain. They know how to operate, they know how to fight, they have their gear. So this brings the perfect setup for our companies to bring their technologies, bring their concepts and test that together with the forces that are fighting on the field. Mä oon Petri Seppänen Millogista ja Millog on tässä harjoituksessa mukana. Meitä kiinnostaa vastata tulevaisuuden taistelukentän haasteisiin ja yhdistää siihen uusia teknologioita. Ja meillä on täällä teknologiakumppaneita mukana. Testataan erinäköisiä taisteluvauriokorjauksen kyvykkyyksiä, Smart and Mobile-tyyppistä konseptia, jossa saadaan niin kuin ketterästi, nopeasti palveluita mihinkä tahansa ja skaalautuvasti eri tilanteisiin. Joo, tää on meillä nyt sitten täällä tämmönen työtila, eli saatiin Senopilta lainaan tämmönen Arctic Fox komentokontti ja siinä on nyt sitten vähän ylimääräistä installaatiota, eli tätä käytetään sitten tuohon meidän tilannekuvan koostamiseen ja tiettyjen semmoisten asioiden myöskin työskentelyyn, jota ei sitten tuossa taivasalla pysty niinkään tekemään. Eli tuossa äsken kerroin siitä meidän Smart and Mobile-konseptista, niin siihen liittyy semmoinen asia, että me saadaan tuo asiantuntijatuki vietyä tuonne ihan minkä tahansa etulinjaan. Ja meillä on tässä nyt helpdesk, jossa meillä on asiantuntijat ja sitten meillä on yksiköissä tuolla asiantuntijoita linjoilla. Ja meillä on tuolla nyt sitten korjauspartio kentällä tekemässä tehtävää ja he neuvoo tässä sitä yksiköiden asiantuntijoiden mukana. Ja täällä ihan niin kuin havainnollisuuden vuoksi meillä on sitten heijastettuna tuonne taustaseinälle tuon videolta, että jos täällä niin muut pääsee myöskin näkemään, mitä täällä tapahtuu. Morjesta, mä oon Vuorion Leo Rebelvoltilta ja tässä on Rebelvoltin e-generaattori. Ja tänään me ollaan täällä TS-tapahtumassa ja me toimitetaan sähköt tällaiseen testiympäristöön, missä testataan muun muassa kenttähuoltoa erilaisille koneille, laitteille. Ja yleinenhän ongelma on, kun tarvitaan sähköä paikkaan, mihin sitä ei yleensä helposti saa, on se, että se joudutaan tuoda isolla mahdollisesti dieselgeneraattorilla, joka pitää sitten kovaa melua, kovaa ääntä. Ja ensinnäkin tarvii sitä logistiikkahuoltoa, eli tarvii kärrätä sitten dieseliä sen mukaan, kun dieseli on loppumassa. Tämä meidän laite tässä, kuten varmaan kuulettekin äänestä, niin ei pidä kovin kovaa meteliä, ei oikeastaan päästä minkäännäköistä lämpöjälkeä, pientä puhallinta tuolta löytyy, mistä vähän lämpöä tulee, mutta tällaisilla keleillä niin esimerkiksi lämpökamerassa niin ei juurikaan näy. Ja käytännössä mikä tämä on, niin tämä on iso akusto, tuolla on 200 kilowattituntia kapasiteettia ja sillä pystytään pyörittämään tällaista tapahtumaa mahdollisesti useita viikkoja vähän riippuen siitä kulutuksesta. Että täällä on mennyt sellainen 6 kilowattia tehoja ja tuossa just laskeskeltiin, että akku on nyt 70% ja vielä 30 tuntia pystyttäisiin jatkaa tämän käyttöön ennen kuin tarvittaisiin sitten ladata tuollaisella dieselgeneraattorilla. Mutta ehkä niin kuin lyhyesti ja ytimekkäästi, niin kyseessä on iso liikuteltava akku. Näitä on vähän eri kokoisiakin kanssa, että meitä löytyy tuollaista pienempää mallia, mikä sitten saadaan kätevästi työnnettyä paikoilleen, mutta tämä liikkuu esimerkiksi ihan auton perässä paikkaa kuin paikkaa. Ja tästä saadaan sähköt sitten mihin tahansa. Ja ei pidä ääntä, ei pidä meteliä, ei häiritse ketään täällä. Meiltä löytyy useampia eri malleja ja tämä on yksi sellainen kevyempi malli, eli tässä on 5 kilowattitunnin akkumoduuleita ja nämä liitetään sellaiseen emolaitteeseen, missä on myös 5 kilowattituntia kapasiteettia. Ja tämä on ihan sellainen, että joko yksi vähän enemmän salilla käynyt kaveri nostaa tämän yksinään, tai sitten mieluummin 2 henkilöä nostaa tämän paikoilleen. Tai sitten voidaan kärrätä jollain kottikärryillä tai millä muulla tahansa vastaavalla sinne kohteeseen. Ja tosiaan niin tästä saa päästötöntä sähköä sitten oikeastaan mihin vaan ja ei pidä myöskään sitä ääntä nääkään laitteet. Okay, hi there. I'm Jari Laiho from Nokia Space and Defense, and here we have this kind of tactical
LTE network. And I say network because this is actually total mobile network, including the radios, core network and application server. So with this you can create this kind of tactical bubble which enables this high-speed data connection. You can use the smartphone which are provisioned to this particular network. So you can run some TAC-based services or any other application-based services and VoIP applications totally independently out of commercial service producers. So improving situation awareness, having different kind of sensors connected, having drones connected to the same bubble, so you can control drones without exposing your own location because you control it via this kind of radio base station / network. Then you can connect this via using Ethernet port to any fixed connection, so you can get the access to public network, or you can connect these to public network via Starlink, or using military green radio, which is included to this package, this Silvus radio unit. So basically, to summarize, you can bring wherever you go with your team. You can bring the full smartphone-based services, regardless what is the local commercial service providers, network quality in this specific area. Like in this area here, where the cellular network is not performing the best possible way. If you would have this, you would guarantee this kind of high quality network for your team members. Thank you. Olen Seppo Narinen Konteista. Meillä on pieni startuppi Sastamalassa ja me on rakennettu logistista systeemiä, jonka tunnusmerkkejä on semmoinen termi kuin dual use, eli sillä pyritään yhdistämään tuo siviili- tai kaupallinen logistiikka tässä tapauksessa tähän militaristiseen logistiikkaan. Me on pyritty rakentamaan semmoista yleistä konseptia niin, että meitä ei rajoita oikeastaan, että millä ajoneuvolla viedään ja mitä viedään, vaan se idea on siinä, että me voidaan tehdä autonomista kuljettamista, ja se ei pelkkää kuljettamista, vaan koko prosessi on autonominen. Silleen, että siinä on niin kuin kuorman mukaanotto, eli kuormaus, sitten on sen sidonta, itse se kuljetus, sitten sen purku, jopa niin kuin pysäköinti. Eli meillä on esimerkiksi patentoidut automaattiset jarrut tässä, niin että se tavara ei lähde karkuun sitten jyrkässäkään mäessä. Ja tässä on muutama sovellus, ehkä näkyy taustalla. Tässä on tämmöinen yleinen kontti, mitä me simuloitiin täällä. Tänään vietiin varaosia ja työkaluja rikkoutuneille laitteille rintamalla. Sitten siellä on evakuointitarkoitukseen tämmöinen kuormattava Paarit-sovellus. Sitten on tämmöinen yleinen kontti, jota me on käytetty tuolla siviilipuolella lähinnä tämmöisen niin kuin elintarviketuotteiden kuljettamiseen. Se voisi olla esimerkiksi kylmäkaappi. Tässä tapauksessa se nyt on vaan tommoinen simulaatio siitä. Mutta me on kaiken kaikkiaan tunnistettu 400 erilaista tämmöistä applikaatiota tai sovellusta. Ja tosiaan meillä on muutama erilainen ajoneuvokokeilu tehty. Meillä on perävaunussa tuo sama kuorma, reessä sama kuorma. Se on meidän pakettiautossa. Se voi olla todellakin niin kuin mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Niin idea on kuitenkin, että kaikki on niin kuin tuossa rajapinnassa se meidän fokus, ja se, että standardoidut rajapinnat tuon kuormasovelluksen ja tuon kuormaimen välillä mahdollistaa sitten niin kuin kaikenlaiset liiketoiminnalliset käyttötarkoitukset. Ja me on saatu paljon arvostusta maailmalla. Et me on osallistuttu tuommoisiin kilpailuihin ja muihin, niin onko me 5 ensimmäistä sijaa saatu niin liittyen ylipäätään niin kuin tämmöisiin logistisiin kilpailuihin, hackathoneihin ja vastaaviin. Ja
ollaan nytkin menossa tuonne Riihimäellä alkaa Batch 3 Definen tämmöinen Accelerator-ohjelma, niin meidät kutsuttiin siihen. 200 hakijan joukosta 12 otettiin, niin toivottavasti me saadaan sieltä kasvuvauhtua sitten tälle. Mutta koittakaa itse keksiä, mihinkä tätä voisi soveltaa, että me tuodaan tavallaan platformi siihen ja se jää nyt sitten varsinaiselle asiakkaalle se, että mikä hyöty ja kyvykkyys tästä voitaisiin saavuttaa. Kiitoksia. Moi, mä oon Henri Rein Globalilta, toimari ja toinen perustajista. Ja me ollaan mukana tapahtumassa yhdessä Millokin Rebel Voltin kanssa. Lähinnä tutkitaan, miten kenttäsähkö käyttäytyy ja minkälaisia haasteita meillä tulee generaattorien, akkujen ja yleisen toiminnan kanssa, että saadaan tämmöinen konseptuaalinen testaus etähuoltovarikossa yhdessä vietyä eteenpäin. Me ollaan startup ja ollaan tehty aika pitkään kriittisen huoltovarmuuden kanssa töitä, eli mietitään esimerkiksi tukiasemasaitteja, niihin liittyvää dataa, virran syöttöä. Ja tapahtumanahan tämä on ihan mahtava ollut. Toki me ollaan aika paljon oltu täällä itse konseptialueella, mutta nähdä paljon reipasta henkilöstöä täällä ympärillä tekemässä juttuja. Että ensimmäinen kerta, mutta ei todennäköisesti kyllä jää viimeiseksi. Kiitos. Morjesta, mä oon Juha Manninen KT-Shelteriltä ja meillä on tässä harjoituksessa esillä tämmönen mobiilisuojaratkaisu mallia M2, eli 2 kontin väliin rakennettu suoja, joka on suunniteltu lähinnä maavoimien käyttöön tällä hetkellä. Skaalattava, kestävä, helposti kasattava, purettava ja voidaan sitten laittaa pystyyn ja rakentaa sen mukaan, mitä käyttäjä kulloinkin tarvii. Eli kaikki suojaan kuuluvat varusteet kulkee yhdessä kontissa ja toinen kontti tai jopa molemmat voidaan sitten tehdä ja sisustaa sen mukaan, mitä asiakas tai käyttäjä itse kukin toiminnassaan tarvitsee. Sisälle saadaan valaistusta, saadaan nosturia taas käyttäjän mukaan, mitä ikinä tarvetta sieltä löytyy. Ja tosiaan skaalattavuus on yksi hyvä valtti, eli lisää kontteja, niin saadaan suojaan pituutta, lisää kaaria, niin saadaan suojaan leveyttä ja eri käyttötarkoituksiin sitten meiltä löytyy eri kokoisia malleja myöskin. Tässä lyhykäisyydessä. Kiitoksia.